Sammu. Elikkä päivää, 15 sekuntia meni siinä hukkaa aikaa, mutta kun mulla oli tarkoitus tehdä pikaa kauppaa kassivideo sen takia, kun on äärimmäisen suosittuja. Mun muut videot ei ole koskaan niin äärimmäisen suosittuja, niin tämä pitää olla. Elikkä luonnollisesti Lidlissä on käyty ja ostettu 2 kiloa pottua. Ja vain yksi lenkki köyhänä aikana. Valitan, että kamera näyttää tommosta kuvaa, sen ei pitäisi näyttää. Juhla pyhä on, tai arkipyhä, 2 tölkkiä olutta, appelsiinimehua, lemukkaa, 3 litraa. Ja niin kuin äsken sanoin, niin se on punaisen lehmän maitoa. Italian salaattia vähän sinne päin, mutta ei tää ole Italian salaattia, tää on jotakin halpa versiota siitä.